No niin. Nythän teillä alkaa rytiinät. Teillähän juoksoo ukkoa ympäri. Ei, hyvää päivää. Pitää vähän kahtoa nyt, että siihinkö jää? Joo, tässähän mennään nyt yli puolen päivän jo. Yli 12 on kelloja. Ei mitään, ei kerrassaan mitään. Pahalta näyttää. Pari tuntia aikaa vielä ja en minä nähnyt teillä kuin yhden kalan, että yhden ihmisen on nähnyt näkemään suovan lohen, että vaikuttaa, että se ei niinku hirmu aktiivinen tuo lohi on nyt. Että ei varmaan paljon tarvitsisi saada kaloja, että pärjäs, mutta kun ei saa sitä ensimmäistäkään, niin joo, mennäänpä tuonne toiselle puolelle. Tässä on 1.5 tuntia kalastettu, eikä mitään. No niin, ja nythän pompataan tänne päivään, eli maanantaihin. Tosiaan tähän videolla tosi alakko nyt pilkkikilpailusta pieniä pätkiä. Eipä sillä nyt kummasta sua materiaalia silloin, kun ei ole tapahtumia. Niin, mutta hätä ei ole tämän näköinen, nimittäin huomen aamuna minä lähden samalle paikalle taas lohipilkille ja koettelemaan, että milloin me se ensimmäinen kirjo saatas. Ja mikä tekee nimenomaan tästä lohipilikkimisestä, niin mielenkiintoista on se, kun se on haastavata, että se ei ole niin yksinkertaista niin kuin vaan, että sinne mennään ja ruvetaan nostelemaan, niin kuin ei ole kuhaakka. Niin, se on mukavata. Mukavata touhua ja katsotaan huomenna tuos. Mitä tapahtuu sitten? Mutta viime vuodenkin puolelta, katsoin eilen noita vanhoja pilkkivideoita viime puolelta, niin kyllä se tulla maaliskuussa alkaa sitten se paras kalan syönti. Ja sittenhän minä liityn tuossa tuohon Iisalmen pilkkiöihin. Iisalmen pilkkiöt ry:hyn jäsenes, niin siinä saa sitten kaikista kilpailusta heti tietoja. Helmikuussa on piirimestaruuskilpailut, eli lohen pilkinnän piirimestaruuskilpailut, ja sitten on maaliskuussa on SM-kisat. Ja kumppani aion männä, että kyllä sieltä niitä kilpailuja tullaan ja saadaan materiaalia ja toivottavasti jossa kilpailussa saadaan kalojakki. Kalojakki punnituksessa ja näin nikkästi. Tässä on mukava kuulua tuommoisen seuraamiin. Sieltä saa uusia kalakavereita, pilikkikavereita ja näin nikkästi. Ei siinä mitään. Huomenna minä lähden huomista tuossa käymään tosiaan ja ihan samat systeemit tahna onkin laitettava ja sitten pilikittää erilaisilla. On mulla sillä lusiikkatakki ja huomenna ehkä saata ostaa jonkun morri ja siinä on muuten spintupai. Tuohon pitää näistä tehdä, niin tämä on spintupai 4-way. Sitten tällähän spintupailla pystyy 4 eri tavalla. Yllätä kun laitetaan siimo, niin tällä pystyy pilikkimään. Tämä on niin tasapainossa. Sitten piästä, sitten siinä on Texas-rikiä. Ja tässä on vaikka 4 eri tyyliä, pystyy kesällä talvella pilikkimään heittelemään. Ja tässähän samalla lailla niin tuosta nyt, niin tämä pääosa irtoa ja liukkuu sitten noin nikkästi, kun se kala tärpää. Tähän 4-wayhen niin keskityttää enemmän tarkempia videon tie siinä jossain vaiheessa. Ja. Mutta lopetellaan näihin kuvia tunnelmiin huomenna pilkille. Hei!